No niin, lähdetään kohti Naton konetta. Tää tulee jo vähän sinisiä laikkuja, että tuskinpa täällä vettä tulee nyt sitten. Tosta se lähtee eteenpäin. Neljästä 5 tuntia on jossain arvioitu tää matkan kesto. Ja kuitenkin helppo kulkuseksi on merkattu. Ja myös 5 kilometriä. 5 kilometriä ja tossa on tämä lähtöpiste. Reittihan alkaa tällaisella kohtuunapakalla nousulla. Ei oo monta 100 metriä tultu, niin auto on tuolla alhaalla. Siitä se tuli lumiraja vastaan ja aika lailla pilvien tasolla aletaan olemaan. On se vaan. Mutta ilmeisesti, jos se nyt ihan väärässä on, niin tonne jonnekin. Sinne vielä jokunen 100 metriä on ylöspäin kiivettävä. Se on se hylky jossain 800 metrissä ja me lähdettiin 200 suunnilleen. Et kyllä tässä se 600 metriä pitäisi ylöspäin mennä ennen kuin löytää hyly. No niin, ollaan siinä pisteessä rinnettä, että tuli ensimmäinen tää lumiosuus. Niillähän ei juurikaan uskalla mennä kyllä. Täällä on sellaisia reikiä tuolla lumen alla, mutta tästä on kulkenut porukkaa talven aikana ja tässä on vähän niinku polkua vielä tallella, niin tänne uskaltaa just mennä. Mutta tässäkin kulki tämän lumirinteen alla tuossa noin niin puro, joka aika vilkkaasti liikennöi, että kyllähän tääkin lumipatja tästä vielä pettää siihen puroon. Varovasti vaan. Aha, taas olisi pykälä tultu. Maisema on tän näköistä ja sormi löydy. Tosta me on tultu tuolta noin. Vesi kohisee lumien alla ja joku haukka tai kotka kiljuu tuolla taustalla. Ei kamerassa näytä miltään, mutta on melko jyrkkä. Tästä saa hyvät pyllymäet, jos horjahtaa. Että nythän näyttää ihan siltä, että me ollaan jouduttu pilveen. Aika vinhasti liikkuu. Tulee vesisuihku. Joo. Täytyy ottaa se. Eli 652 metriä on korkeus merenpinnasta ja me ollaan se 400 metriä noin suunnilleen taivallettu ylöspäin.
muutama kilometri. Nyt on tämmönen härmäläinen juisruusto, eli juustoruisleipä. Toki norjalaisella juustolla, mutta ei anneta sen häiritä. Pidetään lyhyt tauko ja lähdetään etsimään hylkyä. Täällä on vähän paremmat maisemat tohon suuntaan. Kylläpä vaan maistuu. Ja vielä alkaa pilvet vyörymään päälle. Nyt vois sanoa, että pilve, pilve, pilve. Näkyvyys hävisi ihan täysin. Toi vuoren kärki Palttieralla tossa, niin sinne on korkeudeltaan varmaan 100 metriä, mutta sit se alkaa olla tommoista 45 luokkaa, että lentokonetta ei ole vielä näkynyt. Toki ei olla ihan vielä siinä korkeudessa, meillä on 750 metriä on nyt noustu. Niin. Vielä 50 metriä pitäisi nousta. Katsotaan, aika kostea on tuuli. Jep. Kovillähän se otti läskillä. Sitten se veti vielä kaiken lisäksi tän niinku tälleen sumuu. Ja toi reitti mikä tulee tosta, niin tuo loppuosa on aika jyrkkä ja siinä oli lumi. Kyllä joutuu joka askeleen asettamaan. Joka askeleen joutuu asettamaan. Sitä en tiedä mihin kohtaan toi kone on osunut, mutta tässä on jonkunnäköinen kyltti siitä. Ja täällä on erinäisiä koneen osia. Ovea ja tää näyttää siltä, että tää rupeaa selkiämään taas. Tonnekin näkee jo aikas pitkälle ja viereisen vuoren rinteen näkyy jo vähän tosta läpi. Ai se on pakko toi kamera tohon virittää ja mennään poseeraamaan. Niin se vaan. Vajaa 10 minuuttia edellisestä klipistä, kun oli joka paikka aivan sumussa, niin
siellä ne sumut menee kyllä. Ne on nyt jättänyt meidän pisteen rauhaa. Tuleeko uusia? Luultavasti vielä tämän patikan aikana tulee. Tuossa nyt on toi viereinen vuori. Tuossa on ihan samanlainen. Niin on ihan pilvien peitossa vielä. Tuolla näkyy jossain toi tie tuolla. Niin sen tien varressa tuolla Tonnyppylän takana on auto. Ja sinne. Ai, alas meneminen on aina helppoa. Tai aina sanotaan, että alas pääsee aina, mutta kyllä se tietyissä olossa tuo alas meneminen on jopa haasteellisempaa kuin ylös meneminen. Meidän pitää mennä nyt tosta noin ja jotakuinkin noin tonne noin. Tosta lumien oikealta puolelta. Niin päästään aika liki autolle. Ei mitään, me lähdetään taapertamaan. Sieltä louhikkoa pujotellen ja lumikentän oikeata reunaa olisi päästy ilman lumikontaktia kokonaan. Vaan kun ylös mennessä se ei ole aina niin selkeätä ja sitten siniset merkit meni tuolla noin. Ja se meni tonne lumelle. Päätettiin, että ei lähdetä sitä kautta, vaan kun nähtiin, että täällä on lumeton reitti tästä lumialueiden reunasta, niin mennään täältä. Vähän on taas irtokiveä ja tää on loiva osuus, niin ei se haittaa. Joo, sille lumireunukselle en lähtisi enää ihan vapaaehtoisesti. Se on aika lailla suora pudotus tuonne jonnekin. En lähde sen pidemmälle tutkimaan tilannetta. Onneksi tosta saa hyvä jalansija tosta lumesta. Tää on aika silleen kuumottava paikka, että se reuna on heti tossa kiven takana. Ja siitä on suora pudotus sitten. Joo, tossa kalliolla äsken oltiin ja kierrettiin tuolta, niin kyllä siitä näkee, että se kohtuullisen jyrkkä on. Siellä menee hieno vesiputous tuolla ja tässä alhaalla menee toinen meidän alla. Nämä korkeuserot on valtavia. Ei sitä ymmärrä ennen kuin tulee vähän itse patikoimaan. Kiirusti taapertaa karkuun.
3 tuntia 50 minuuttia tältä asfaltilta tuolta vuoren kautta tälle asfaltille. Ja nousuahan tonne tulee. Se oli 809 metriä. Ja siitä tulee 620 metriä nousua. Ja matkaa noin 7 kilometriä. Sellainen vajaan 4 tunnin rauhakseltaan kävellen. Taukoja, paikkoja tutkien.